Sinulla on projekti tai tehtävä, johon haluaisit saada ulkopuolista näkemystä, kehitys- tai toteutusapua. Joukkoenkeli tarjoaa sinulle helpon ja turvallisen toimintamallin saada yhteiskehittämisen voimavarat omalle näyttöpäätteellesi. Voit hyödyntää siinä kaikkia olemassa olevia kanaviasi. Voit käyttää sitä vapaasti virkatyössäsi, yrityksessäsi, järjestössäsi ja omassa vapaa-ajan projektissasi, antaa muiden osallistua hankkeeseesi ja nähdä yhdellä silmäyksellä sen kokonaistilanne. Näin se käy. Perusta oma avoin projektisi joukkoenkeliin 0,5 minuutissa. Se on helppoa ja ilmaista. Kirjaa itsellesi ja muille näkyviin, mitä tavoittelet. Pilko avoin projektisi työlistoihin. Määrittele halutessasi selkeitä osallistumismahdollisuuksia. Selkeässä osallistumismahdollisuudessa on esimerkiksi tarkka tehtävän kuvaus, mitä sen toteuttaminen edellyttää, ja aikataulu. Se auttaa muita tarttumaan itseä kiinnostavaan työn osaan helposti ja nopeasti. Raahaa tehtäviä työlistalla projektin kuluessa. Tarjoa osallistumismahdollisuuksia sähköpostilla, Facebookin ja Twitterin ja organisaatiosi perinteisten tiedotuskanavien kautta kaikille, joita projektisi saattaa kiinnostaa. Voit jopa upottaa hankkeesi helposti omille perinteisille verkkosivuillesi ja Facebook-sivuillesi. Anna myös juttuvinkki mediaan. Joukkoenkeliä käyttämällä esität avoimen kutsun yhteistyöhön jokaiselle kollegallesi, ystävällesi, tuntemattomalle osaajalle, virkamiehelle, järjestön edustajalle tai alueesi yrittäjälle, joka voisi pitää projektiesi myös itselleen tärkeänä. Anna heidän kaikkien perustaa tehtävääsi toteuttavia työlistan osia, joiden kautta jokainen voi sitoutua yhteiseksi muuttuvaan projektiin. Näin perinteinen aloitekin voi muuttua kaikkia osapuolia yhdistäväksi matalan hierarkian pieneksi kansanliikkeeksi, joka saa nopeasti tarvitsemanne tulokset aikaiseksi. Oma avoin projektisi joukkoenkelissä on osa laajaa kokonaisuutta, joka houkuttelee osaajia monista eri syistä ja moniin eri tehtäviin. Heistä kuka vain voi tuoda uutta kehitys- ja toteutusvoimaa käyttöösi. Tämäkin lisää yhteiseksi muuttuneen projektisi toteutumismahdollisuuksia. Tervetuloa tekemään aikaiseksi ja arvostamaan osaamista ja tekemisen halua.